Elikkäs meillä olisi nyt tämmönen löytö tullut kartanolle. Elikkä aggregaattiapplikaatio. Ja tässä olisi sisutis eli 84 CTA-kone, jonka lasta meillä nyt ei vielä valikoimasta löydy. Ja tämä on jos lätkästä näkyy, niin ilmeisesti ei näy. Niin. 250 kilowattia ja 1500 kierrosta. Elikkä aika tehokas matalilla kierroksilla. Tämä on niinku sisudieselin 645 mallilta, eli suurin kuutonen mitä on valmistettu. Tämä on vähän viallinen, eli tässä on käyntihäiriö. Se nilikuttaa, että se ei käykö viiellä. Sen takia mennyt purkuun ja myyntiin. Sitten on generaattori viety perästä. Kone on jäänyt semmoisenaan. Tunteja tässä ei aivan mahdottomasti ollut. tuntia. 08 vuosimallilta. Elikkä tämä on neliventtiilikannella oleva komori eli kone, eli sähköinen ohjaus. Ei ole paljon syöttöruuvoja mistä käännellä, vaan siinä on matolaatikko kyljessä, mistä ohjataan. Sinänsä tämä on mielenkiintoinen, että tämä on hyvin yksinkertainen, että se on ohjaimet ja kaikki mukana, että tämä saataisiin sovitettua hyvinkin helposti johonkin vanhempaan valmettiin, vaikka johonkin tuommoiseen tai vastaavaan. Ei tarvitse taistella niin kuin ohjausten kanssa sen kummemmin. Että avaamista käyntiä potiikasta käännellään kaasua. Tympiähän tässä nyt on se, että tämä pelaa niin kuin vakiokierroksilla, että se ottaa heti 1400 kierrosta, kun sen lyö käyntiin. Ja sitä pystyy vaan vähän niin kuin säätää. Hieno säätään tuosta potiikasta 1400-1500 väliin, että hertsit osuu kohdalleen. Eli tämä nyt ei ole tämmöisenä niin kuin oikeinkaan käyttökelpoinen mihinkään työkoneeseen. Se pitäisi tuo matolaatikko ohjelmoja uudestaan, mutta se nyt ei ole meidän leipälaji, että se joudutaan käyttää jossakin. Voitais kokeilla, että miten se karjahtaa miltä se kuulostaa käyntihäiriöisenä. Elikkä sillä lailla se nilikuttaa. Voitais kokeilla semmoista juttua
vaihdetaan tuo aivolaatikko semmoiseen, että se ei kierrä noin hirviästi. Niin, tuossa on nyt semmonen samanlainen ohoja, eli tämä on Bossin tekemä EDC-7 ohoja, mihin sisudiiseli on lajannut omat ohjelmansa, ja tämä kulkee M3 nimellä. Tämä laatikko on semmoista 74 CTA-koneesta, joka on ollut rukiisa ja se on palannut, ja se tuli mulle se palannut kone, ja tämä aivolaatikko nyt pitäisi olla eheä ja toimiva, ettei ole mitään probleemaa. Ja toivon mukaan tämä on semmoinen, että tässä löytyy se tyhjäkäynti ja kierroksia, ja sitten tässä ei ole mitään muita heriöä tuu, että esimerkiksi niin jossakin rattoriohjaamissa, että se rupeaa kaipailemaan vaihelaatikolta tietoja ja rupeaa juonittelemaan, ettei lähde käyntiin, ettäkö ei tule tietoja. Tuolla on samanlainen EDC-7 tässä koneessa, eli M3 nimellä kulkee, mutta tämä on ohjelmoitu niin tälle 8.4 koneelle. Niin, näpätäänpä se siihen paikalle. Katsotaan miten käy. No niin, siinäpä se nyt olisi johtojen varaa se vanha laatikko on tuolla takana. Katsotaan mitä se sanoo. Virrat ainakin tuli. Tunteja aika pirusti tuossa laatikossa. Erroreitakaan ei oo, että näyttäis hyvältä. Kokeillaanpa käynti. Ihan sieltä tyhjäkäynti löytyy. Potikkakin näyttää vastaan. Elikkä se oli vain yhteen passeli ohjaa. Elikkä otettiin koppaa auki tuolta. Otin tuosta ykköseltä johon irti suuttimelta. Ja se vaikuttaa aika paljon tuohon käyntiin, että ykkösessä ei ainakaan vikaa oo. Laittaa ykkösen johto takaisin ja kokeillaan kakkosta, että miten se vaikuttaa käyntiin. Sieltä on nyt kakkossuuttimelta otettu johto irti. Ei kyllä äänesti nävy, mutta kakkoselta, jota me epäiltiin. Sen ei pitäisi vaikuttaa tämänhetkiseen käyntiin millään lailla, jos se vikaa siinä on. Elikkä se ei vaikuttanut mitään, tuo kakkonen. Siellä on mekaaninen vika ja Tomi Nystää kerkesikin jo vähän oskiloskoopilla tutkia etukäteen tuossa. Ainakaan niistä käyristä päätellen, niin itse suuttimessa ei pitäisi olla vikaa.
Se on mekaaninen vika. Männäsä. Joko reikä tai lähtenyt kyleestä paloja. Mikäli et tapaturma sattunut siinä. Että tämä nyt puhaltaakin jonkun verran ohi. Me joudutaan tämä nyt aukaseen tämä kone ja kahtoo mikä siellä on. On tuota sen vikaa. Sitten miettii jatkotoimenpiteitä. Se johto on paikallaan, niin voidaan vielä kokeilla. Samanlainen käynti pitäisi olla.